Tervetuloa Saarijärven seurakunnan Muskarijumikseen. Tässä jumiksessa pääsemme yhdessä laulamaan ja vähän leikkimään ja kuulemme kertomuksen pienen pojan eväistä. Jotta voit aivan täysivaltaisesti olla mukana myös siellä kotivastaanottimen äärellä, niin voit ennen jumikseen jatkamista hakea itsellesi ja kaikille perheenjäsenillesi valkoisen paperin ja sitten kaikenlaisia kotoa löytyviä soittimia ämpäristä lusikoihin ja haarukoihin. Näillä saa aika kivasti rytmiä näihin yhteisiin lauluihin. Tässä Muskarijumiksessa meillä on mukana kanttorit Hanna, Sanna ja Satu. Minun nimeni on Heidi. Minä olen pappi ja sen lisäksi ainakin lastenohjaaja Riina on näyttämässä, miten erilaisiin laululeikkeihin pääsee mukaan. Ja saattaa muitakin tuttuja vilahtaa tämän videon aikana. Oikein lämpimästi tervetuloa mukaan. Nyt voit käydä hakemassa itsellesi soittimia ja valkoisen paperin. Ja sitten aloitamme alkulaululla. Saarijärven kirkkoon. Alkulaulussa saimme siunata itsemme ja toinen toisemme tähän muskarijumikseen. Pääsemme tänään laulamaan yhdessä erilaisia muskarilauluja ja kuulemaan kertomuksen pienen pojan eväistä. Kotikirkko on monelle tärkeä paikka. Ja nyt erityisenä vuonna emme ole päässeet kirkkoon kovin usein. Mutta ehkä tämän videon kautta voimme tulla käymään siellä teidän kodeissanne
kirkon kanssa. Minä olen Saarijärven kirkon alttarin edessä. Alttari on Jumalan kohtaamisen paikka. Jumala toivoo, että me tulemme hänen luokseen mahdollisimman usein ja että me saisimme kertoa Jumalalle omia asioitamme, ilojamme ja surujamme. Jumala on hyvä ystävä ja hänelle voi kertoa myös sellaiset asiat, jotka tuntuvat pahalta tai jotka kaihertavat sydämessä tai omassa tunnossa. Ennen tämän videon alkua kerrottiin, että tarvitset itsellesi jonkinlaisen paperin. Minulla on tällainen valkoinen paperi. Ja ajatus on se, että tämän päivän synnin tunnustuksessa me saamme rutata ja rytätä tämän paperin ja sen mukana ajatella kaikki meitä painavat pahat ajatukset, ikävät sanat, joita olemme sanoneet toisille, kaikki tyhmät jekut, joista toisille on tullut paha mieli. Me saamme ajatella ja rytätä ne tähän paperiin ja sillä tavalla kertoa Jumalalle, että me olemme tehneet väärin, rikkoneet hänen tahtoaan ja toinen toistamme vastaan. Ja kun me tunnustamme virheemme ja syntimme, me pääsemme niistä vapaaksi. Nyt kun olet rytistellyt ne pahat ajatukset ja synnit sinne paperitolloon, synnin tunnustuslaulun aikana voit viedä sen syntipaperin roskikseen ja ajatella, Jumala antaa kaikki synnit anteeksi. Laulamme yhdessä synnin tunnustuslaulu. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Aamen. Rukoilkaamme. Jeesus, sinä näit edessäsi nälkäisen kansan joukon, jolla ei ollut mitään syötävää. Mutta sinä siunasit pienen pojan 5 ohraleipää ja 2 kalaa, ja niin ruokaa riitti 1000 ihmisille. Jeesus, tänäkin päivänä me tarvitsemme sinun leipääsi. Leipä, jota syömme, täyttää vatsamme, mutta silti jäämme nälkäisiksi ilman sinua. Sinä olet sanonut olevasi elämän leipä. Kiitos, että sinä itse ruokit meitä Raamatun sanassa ja ehtoollispöydässä. Me ylistämme sinua. Aamen. Thank you.
Jeesus lähti Galilean järven, eli Tiberiaan järven, toiselle puolen. Häntä seurasi suuri väkijoukko, sillä ihmiset olivat nähneet tunnusteot, joita hän teki parantamalla sairaita. Jeesus nousi vuoren rinteelle ja asettui opetuslapsineen sinne. Juutalaisten pääsiäisjuhla oli lähellä. Jeesus kohotti katseensa ja näki, että suuri ihmisjoukko oli tulossa. Hän kysyi Filippukselta, mistä voisimme ostaa leipää, että he saisivat syödäkseen. Tämän hän sanoi koetellakseen Filippusta, sillä hän tiesi kyllä, mitä tekisi. Filippus vastasi, 200 denaarin leivistä ei riittäisi heille edes pientä palaa kullekin. Silloin eräs opetuslapsi, Simon Pietarin veli Andreas, sanoi Jeesukselle, täällä on poika, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta miten ne riittäisivät noin suurelle joukolle? Jeesus sanoi, käskekää kaikkien asettua istumaan. Rinteellä kasvoi rehevä nurmi ja ihmiset istuutuivat maahan. Paikalla oli noin 5000 miestä. Jeesus otti leivät, kiitti Jumalaa ja jakoi leivät syömään asettuneille. Samoin hän jakoi kalat ja kaikki saivat niin paljon kuin halusivat. Kun kaikki olivat kylläisiä, Jeesus sanoi opetuslapsilleen, kerätkää tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään menisi hukkaan. He tekivät niin, ja 5 ohraleivästä kertyi vielä 12 täyttä korillista palasia, jotka olivat jääneet syömättä. Kun ihmiset näkivät, minkä tunnusteon Jeesus teki, he sanoivat, tämä on todella se profeetta, jonka oli määrä tulla maailmaan. Mutta Jeesus tiesi, että ihmiset aikoivat väkisin tehdä hänestä kuninkaan, ja siksi hän vetäytyi taas vuorelle. Hän meni sinne yksin. Äsken saimme nähdä ja kuulla kertomuksen pienen pojan eväistä. Nuo pienen pojan eväät muistuttavat meille, että mikään lahja tai taito tai asia ei ole liian pieni Jumalalle, vaan Jumala voi tehdä pienestä suurta. Tuolla pojalla oli eväänä mukana vain 5 leipää ja 2 kalaa. Ja niistä riitti ruokaa yli 5000 ihmiselle. Vaikka sinä et olisi kaveriporukkasi taitavin, nopein tai isokokoisin,
sinulla voi silti olla jokin taito tai lahja, jonka voit antaa muiden käyttöön. Mikään meidän taitomme ei ole liian pieni siihen, että Jumala voisi tehdä siitä jotain suurta, jotain, mistä tulee iloa todella monelle ihmiselle. Pienen pojan eväät muistuttavat meille. Jumala voi tehdä pienestä suurta, kun me vain annamme omat lahjamme hänen käyttöönsä. Uskon tunnustus kertoo meille Jumalasta. Ja tässä muskarijumiksessa saammekin liittyä hieman erilaiseen uskon tunnustukseen. Voit tulla tähän uskon tunnustukseen mukaan sanoin ja liikkein. Minä uskon Jumalaan, joka on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Isä loi maailman ja pitää siitä huolta. Poika kärsi ja kuoli, jotta me pääsisimme taivaaseen. Pyhä Henki antaa voimaa ja yhdistää meidät. Tämän päivän annan Jeesus sylisi, rakkaat kaikki kannan Jeesus sylisi, ota maailman lapset Jeesus sylisi, pienet sekä järvet, metsät, Jeesus sylisi. Eläimet ja kasvit, Jeesus sylisi. Kiitos, että kutsut, Jeesus sylisi. Kaikki saavat tulla, Jeesus sylisi. Rukoilemme yhdessä, niin kuin Jeesus on meitä opettanut, ja tähän rukoukseen saat ottaa koko kehon mukaan. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Pienen pieni leppäkerttu, pienen pieni leppäkerttu, pienen pieni leppäkerttu, Jumala ylistää. Pienistä ja hentoisista, pienistä ja hentoisista.
saat ottaa vielä vastaan Herran siunauksen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.